tervehdys ja hyvää aprillipäivää. Onneksi aprillipäivä on nyt eikä viikko sitten, nimittäin muuten joku saattaisi pitää aika omituisena pilana sitä, että joku ehdottaa, että siirretäänpä hei kellot Moskovan aikaan. Tämä nyt ihan vaan tiedoksi teille, jotka tykkäätte normaaliajasta, että kaikille niille, jotka kehuskelevat ja iloitsevat siitä kesäajasta, niin voitte muistuttaa, että en hirveästi näinä muiden pakotteiden aikana riemuitsisi siitä, että kellot käyvät Moskovan aikaa. Suomen keskusta päätti pelastaa Suomi-Venäjä-seuran puheenjohtajan Petri Honkosen hieman kiusalliseksi käyneestä tehtävästä tiede- ja kulttuuriministeriksi. Honkonen onkin tällä vaalikaudella jo 4. kulttuuriministeri, joten kulttuuriministeriössä sinänsä on ollut enemmän pöhinää kuin koko kulttuurialalla 2 koronavuoden aikana yhteensä. Onnea matkaan joka tapauksessa uudelle kulttuuriministerille. Tämä viikko on nähnyt 2 merkittävää anteeksi pyyntöä, nimittäin ensin Suomen olympiakomitean puheenjohtaja Jan Vapaavuori pyysi anteeksi virheitään olympiakomitean häirintäjupakan käsittelyssä. Ja sitten presidentti Tarja Halonen pyysi anteeksi sitä, että hän tuli niittäneeksi Baltian maiden neuvostoaikaista asemaa kollektiiviseksi turvallisuusjärjestelyksi. Historiatieteissä vallitsevan paradigman mukaan tuota aikaa on tapana kyllä kutsua miehitykseksi. Molemmissa anteeksi pyynnöissä on se epäsuomalainen piirre, ja siksi niille juuri täytyy antaa tunnustusta. Nimittäin kummassakin pyydettiin anteeksi uhriutumatta ihan omia virheitä, eikä niin kuin suomalaisessa anteeksi pyynnössä yleensä pyydetään anteeksi sitä, jos joku ehkä on jossain loukkaantunut. Nyt siis pyydettiin anteeksi ihan omia juttuja ja siitä on syytä nostaa hattua. Tehyn ja Superin hoitajalakko 6 sairaanhoitopiirissä on alkanut ja suurimpana syynä ainakin näin päältäpäin katsottuna näyttää se, että olevan se, ettei valtakunnan sovittelijan sovintoesitykseen sisältynyt minkäänlaista pitkän aikavälin ohjelmaa hoitajien palkkojen jälkeenjääneisyyden korjaamiseksi. Se ei todella näytä olevan kovin helppo homma. Viimeksi sitä yritettiin vuonna 2007 ja silloin se kariutui siihen, että kun hoitajat saivat korotuksia, niin kaikkien muidenkin piti saada saman verran. No, jos jälkeenjääneisyys on jollain tavalla suhteellista, niin eihän se nyt tämmöisellä menolla tietysti ikinä korjaannutkaan. Toinen paikka korjata tämä asia olisi ollut tietysti tässä joku vuosi sitten, kun kaikille muille annettiin 0 korotukset, niin silloin olisi tietenkin hoitajille voinut antaa pikkuisen, niin ainakin tämä suhteellinen ero olisi hiukan muuttunut, mutta ei, silloinhan päätettiin hoitajilta niistää lomarahatkin. Kaikesta huolimatta tällä kertaa ei pysykää turvassa, vaan pysykää terveinä.